Joonas johtaa 2-1. Syöttää 0-0. Yksi nolla. Tasan yksi. Kaksi, yksi. Oikealta. Kolme, yksi. Neljä, yksi. Mä en nähnyt siinä isoa kontaktia. Heilettiin. Mä en nähnyt siinä isoa kontaktia. Vaihtuu 2-4. Saa pelata. Let pallo. Ymmärrän, let pallo. Kaksi, neljä. Kaksi, neljä. Näin, mutta nyt sä pelasit sen valitettavasti. Vasemmalta 3-4. Tasan 4. Viisi, neljä. Oikealta 6-4. Thank you.
vasemmalta. Seitsemän neljä. Kahdeksan neljä, oikein. Vaihtuu 5-8. Kuusi kahdeksan. Seitsemän kahdeksan. Vaihtuu 9-7. Kahdeksan yhdeksän. Kymmenen kahdeksan. Peräpallo. Erä 11-8 Peltola.